Ja nyt siihen on hyvä mahdollisuus. Kestarens pistää tämän tätä vapaa potkua. Heittää sen boksiin. Tavoittelen Glennon ja Glennon pääseekin pallon. Morrissey ampuu ja hilillä vaikeuksia ja torjua. Sitten Glennon uudelleen palloon, mutta tuo kyllä pelaa Schäferille. Schäferiltä matala keskitys. Tuleekin sinne boksiin. Ja siinä viittaa kärsivirtä ja pallo osuu käteen, Nosselourin käteen. Ja siitä tulee rangaistuspotku. Matias Kertarenus ei epäröi tuossa tilanteessa, vaan antaa siitä VPS:lle rangaistuspotkun. Nosselouri pelaa palloa kädellään. Nyt on Mäkelällä paikka. Siirtää Vepsu 1-0 johtoon. Mäkelä vastaan Hill. Lyhyellä vauhdilla ampuu keskelle. Hill torjuu tuon rangaistuspotkun. Upea torjunta siinä Hilliltä. Mäkelä missaa toisen rankkarin putkeen KTP:tä vastaan. Ja nämä ovat niitä tärkeitä tilanteita. Hill torjuu tuon rankkarin. Aavistaa oikeaan nurkkaan. Ikävalko pallon takana. Onko hän se mies, joka tuo vaparin nyt sitten antaa? Ikävalko, joka on urallaan kärsinyt paljon noista loukkaantumisista ja siitä merkkinä tuo vahva side polvessa. Ikävalko vappari lähtee, mutta sillan päivennyttää hyvin siihen ja torjuu tuon sivuraista yli. Pallon Vepsulle takaisin Schäfer. Mäkelä pääsee jatkamaan sinne eteenpäin. Pyry Soirille, Soiri nousee laidasta, nousee maalille. Keskittää ja pallo sinne maalille, mutta Glennon ei osu palloon, vaan pallo menee päätyrästä yli. Siitä kuitenkin vielä kullanpotku Vepsulle. Siinä oli Vepsulla oiva paikka siirtyä 1-0 johtoon aivan tässä puoliajan lopussa. Pyry Soiri pääsee tuolta linjan taakse ja keskittää maalille, mutta Glennon ei aivan osu tuohon palloon. Noin ei pääse siihen kuitenkaan. Hill käsineen väliin tässä kulmanpotkussa ja nyt lähdetään puoliajalle. Olipa vauhdikas päätös tuohon puoliajan loppuun vielä. Tosin mikä tuossa sitten on laskettu laukaukseksi ja mikä ohilaukaukseksi. Rajaheiton. Muinonen pyörähtää. Hakee sieltä takaa mukaan. Minkenen ampuu. Hyvä laukaus Minkeneltä sieltä ja Minkäseltä ja sitten Sillanpää pääsee käsineen. Pallo osuu kyllä Aspegrenin käteen, mutta tilanne jatkuu. Soiri keskittää matalainen pallo sinne boksiin vaarallisesti. Mäkelä pallo ja Mäkelä ampuu pallon maaliin. VPS siirtyy 1-0 johtoon. Juho Mäkelän kauden 16 näkee päivänvalon ja sinne se menee. VPS siirtyy 1-0 johtoon täällä Kaarnen kentällä. Aika helposti se sitten tuonne loppujen lopuksi. Tuli aika kaukaa, eikä ollut mitenkään hirveän kovakaan tuo laukaus, mutta tarkka se oli. Katsotaanpas hidastuksena vielä, että näyttää. Juho Mäkelän kauden 16 näkee näin päivän valossa. Tässä hidastuksena Soiri keskitys, pallo sinne jää siihen Mäkelälle, joka tulee tuolta jälkimmäistä aallosta. Ampuu aika huonosta asennosta. Eikä se ole mitenkään hirvittävän kova, mutta sieltä se vaan lipsahtaa Hillin käden alta sisään. Hei, vaikka kuinka yrittää jenkkivahti siinä venyttää, niin ei saa vaan ohi sivurajasta. Ja nyt kotkalaiset tulevat varmasti kovemmalla prässillä vielä tässä tilanteessa käy päälle. Ja pallo menee pilkulle, KTP:lle rangaistuspotku. Näin mahdollisuus tasoitukseen. Siinä Samuli Kaivonurmi ajaa itsensä nätisti boksiin sisälle ja hankkii siitä joukkueelle rangaistuspotkun. KTP:lle loistava mahdollisuus päästä tasoihin tässä pelissä. Äijällä pallotaaksi tässä hidastuksena. Saloselta hyvä nousu. Työttää viereen siihen Kaivonurmelle. Ja lähde tulee siihen tilanteeseen, pelaa kroppaa vastaan, mutta tästä edelleen vapaa
ja pallo maaliin. Ja KTP tasoittaa pelin yhteen yhteen. Ilari Äijälä maalin tekijänä, varma sijoitus sinne takanurkkaan. Ja kotkalaiset nousevat saman tien tasoihin tässä tilanteessa. Ja nyt on kuumaa. Sillanpää käy todella kuumana tuossa tilanteessa. KTP tasoittaa pelin täällä Vaasassa yhteen yhteen välittömästi, kun Vepsu oli siirtynyt johtoon. Tällä rangaistuspotkumaalilla Ilari Äijälä nätisti laittaa pallon siippaa sinne takanurkkaan. Huonet ovat vierineet, mutta niin joukkueet jälleen kohtaavat. Ja nyt pallo, siellä on loistava maalipaikka. Koskimaa pääsee ampumaan, mutta hillitä, loistava reaktio torjunta tuohon tilanteeseen. Siinä oli Vepsulla loistava paikka siirtyä 2-1 johtoon, mutta Hill loistava. Ja näin päättyy tämä ottelu 1-1.